Hei kaikille! Tänään mä teen sellaisen perhe-elämään sopeutuvan niin kuin YouTube-videon. Siis mun äiti on niinku hassun hauska, joka on pukeutunut pupuksi, mutta tällä kertaa mä oon lapsi. Niin älkää siksi ihmetelkö. Mutta mä niinku vaan teen tätä YouTube-videoa sen takia, koska mä haluan viihdyttää teitä. Mä aloitan pian. Mä kirjoitan tähän love vaan siksi, koska mä haluan olla ystävällinen. En mä muuten niinku vaan oikeesti mitään kirjoittelisi. En mä oikeesti sitä tarkoita sitä. Mä tarkoitan mitään Robloxissa, mutta no, tää vaikuttaa kyllä tosi kivalta pelaajalta ja mä olen nyt tässä se lapsi, niin kuin mä kerroin jo. No, nyt aloitetaan. Hyvää yötä, Lola. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä. Haluatko seistä tässä koko yön? Mä tiedän. Ei mä tästä pian lähde. Niin mä uskon. Ja tää on kiva asua sun. Mene nukkuu. Ja äiti. Sopii. No, menen pian nukkuu. Kai. Siis, ja äiti. Milloinhan mahtaa olla aamu? Mulla on tylsää. En saa unta. Siinähän on. Nukkuma-aika on mun inhokki aika. Harmi, että nyt on yö. Äiti tuijottaa mua. Otan virtahevon. En jaksa nukkua. Mä haluan vakoilla. Äitiä. Ei se on sallittua. No. En mä ehkä. Äiti tulee tänne. Ei tulekaan, hän menee iltapäivällä. Milloin tulee taas aamu? En jaksa enää. Nyt hän tulee kai nukkumaan. Ja en mä nyt oikein tiedä, mitä pitäisi tehdä. Nukkuminen ei oo kivaa minusta. Enemmänkin tylsää. Kun katselen hyvistä näköaloista merellä, tulee mieli mennä No. Mä yritän nukkua tän koko tylsän pitkän yön.
Mä tutkiskelen vielä. Ei kun katso. Mulla on tylsää. Mä haluan karata. En mä oo sittenkään varma. Onko mä alkaa sataa? Kai. Ei äiti tule. Ulkona satoi lunta. Tuntuu, että pian tulee aamu. Mulla on idea, mitä mä teen huomenna. Mä opettelen puhumaan. Tai mitä jos nyt? No, minä osaan puhua. En voi voittaa ääniäni. Minulla on tylsää. Mitä äiti tekee? Häh? Miksi äiti katsoo mua? Tää on epäilyttävää. Äiti. Tuu tänne. Äiti, hyppäsit tuolta alas. Miten uskallat? No, olen harjoitellut tätä jo tosi pitkään. No okei. Mitä sä teet? Oi ei, äiti tuli sekaisin. Äiti on sekaisin, Apua. Äiti on sekaisin. Älä vie nukkumaan. Hän ei vie. Näköjään alkanut